go. Vähän on vauhtieroa. On, jonka se on nopea. Se on oikeesti nopea. Mitä on tuonne? Kysytään. Tää on kyllä mukana. Aika hyviä mutkia. Otan koirat kiinni. Kiitos. Thank you.
Hyvä, mä en kyllä muista suosittu se kädessäkin. Ei, mutta tiedätkö minkä näkee? Esimerkiksi täällä on se luokka. Sehän on ihan semmoinen niin kuin flekmaattinen. Niin se tajua itsessään, että tämä ei ole niin kuin kuttua. Joo, se on tietysti joo, se vähän isompi virhe siinä mielessä, kun ajattelee, että kuttua. Ei siinä pyrkistä kyllä koskaan kuvaa, että saa noin muuten. Joo, sieltä tulee helppoa. Mä oon muutenkin tuolla hommaa, niin ei sitten. Ei kun mä oon